Se on moro. Tällä kertaa meinasin, että katsotaan mitä varusteet, mitä lisävarusteet ja mitä varusteet pidän mukana, kun mennään känkkäränkän kanssa mönkimään. Hei, voisiko sulla hetki aikaa puhua mönkijöistä? Lähtää vaikka liikkeelle siitä, mikä on mun mielestä kolme tärkeintä varustetta, minkä tarvit mönkijääsi. Numero uno varuste, vinssi. Sillä pääset pahoista paikoista pois. Mulla on Canamin 2,5-tonninen. Sillä pärjätty hyvin ja on ollut kyllä hyvin toimiva vinssi. Alkujaan siinä oli vaijeri. Tällä hetkellä siinä on Dainese Dogs. Maailman paras vinssiköysi. Löytyy muuten mönkiä varikolta. Pohjapanssari on myös Canamin oma ja alkuperäinen. Tai siis, miten nyt voi sanoa, alkuperäinen Canamin lisävaruste. Nämä kaksi asiaa oli, mitkä otin suoraan kaupasta silloin matkaa. Vinssi ja pohjapanssari. Nyt jos pitäisi arpoa kolmanneksi tärkein varuste, niin se on minusta ehdottomasti renkaat. Itsellä oli ne alkuperäiset Canamin renkaat, Carlisle joku, mikä die, oliks ne 2,5 vai 2,6, ne oli noin, no karkeasti, vähän reilu kuukauden alla. Ostin toukokuun alus pari viikkoa, toukokuun puoliväli ehkä, kun sain silloin känkkäränkän omakseni, niin päivää ennen juhannusta oli ensimmäiset 28-tuumaiset renkaat jo alla. Ja ensimmäiseksi rengassarjaksi valikoitu silloin Wild Tangit. CST Wild Tangit. 10 leveä teessä, 12 takaa, 28-tuumaa. 12 tuuman vanteelle, orkkisvanteelle siis laitoin silloin Wild Tangit ja niillä mentiin aika pitkälti pari vuotta melkein. Ja ihan ok palveli, tosi kevyt rengas ja sen suhteen niin säästänyt varmaan paljon varia ja voimansiirtoa, mut pienenä miinuspuolena niin kulu yllättävän nopea asfaltin ja toinen miinus on, että on ehkä asteen pienempi kuin luvattu 28 tuumaa. Ja nykyään sitten alla pyörii ITP:n Mega Mayhemit 28-tuumasina 14 tuuman vanteella. Eessä 9 leveä, takana 11. Sanoisin, että nämä kolme varustetta, kun olet laittanut kuntoon, niin ne on se minimi perusvarusteet ja sillä pääst jo pitkälle lajin saloihin. Sitten joku varuste, minkä ehkä olisin voinut ottaa kyllä silloin suoraan näin jälkiviisaana, mutta olen aina tykännyt olla erilainen nuori, niin minusta se on kiva, että se on täysin erilainen kuin monella muulla. Mutta suosittelen kaikille seuraavaa lisävarustetta. Hiisi Zylerin siirtosarja. Lisävaruste numero 4, Zylerin nosto. Sen on itse muutaman kerran huomannut, että pitkään mentiin ilman, pärjättiin, mutta sen jälkeen sitten taas muutama kerta oli sellainen, että sitten rupesi tulee lämpöongelmia. Ja sitten kun sitä on kerryttänyt sitä paskaa sinne, niin ne lämpöongelmat vähän vaan jatkuu ja jatkuu. Jotenka viimeinään sanon, että olen todella onnellinen, että Heasy Products, Zylerin siirto, sarja tuli laitettua ja nyt voi mennä vähän syvemmässäkin ilman, että Zyleri olisi aina tukkees. Myös Heasy Productsin nämä astinlautojen raudat on paikoillaan.
täytyy sanoa, että kyllä saa kakkaa tulla jonkin verran, että ei enää mönkien kyyissä pysyisi, eli loistavat tuotteet. Ja sitten ne asiat kukkaruukkuun. Ai että, Askolasta tultiin likasena pois. Semipuhtaana kyllä verrattuna edelliseen kertaan. Mä kautsi toi Mukofin pesuaine. Sitä ja vähän harjaa. Mut sanon, että suurin varmaan tekijä tähän uskomattomaan puhtaukseen on tällainen aine. Viimeksi tuolla aineella käsitellyt känkkäränkän silloin itse asiassa olisiko ollut Askola 100 sen jälkeen, niin vieläkin, niin ai että lähti noi liat helposti pois. Sen jälkeen on käyty Haminas, vähän omia muita mönkijöintejä, nyt Askola ja puutarhaletku ja Mukofin pesuaine. Tässä on lopputulos. Ei ole ikinä näin helposti puhistunut. Sitten olisi muuten yhdet kolme varustetta, mitkä on tärkeitä. Ja sanotaanko osittain minusta jopa pakollisia, varsinkin jos haluat metsään mennä. Eli sammutin, vesipumppupullo, puun suojaliina. Sanon, että ilman noita, niin ei ole mitään asiaa metsikköä. Pumppupullo nyt talvelle ehkä voi jättää pois, mutta muutoin äärimmäisen hyvä varuste. Itellä on sammuttimet ja pumppupullo, ne on kiinni Quick Fist kiinnikkeille. Aika suolaisen hintaset, mutta olen puuilosta hommannut tommoset muovilärpättimet ja on pysynyt aivan mahtavasti noin paikoilla. Suosittelen, mut kyllä ne kalliit on. Sitten jos lähtee jonkin asteista lisävarustelua käymään läpi, mitä känkkäränkällä on, niin tietysti perussettinä hommasin jo silloin sellainen pappalaukun. Totesin GKN-laukun, että se oli niin iso, että ei tavaraa ikinä riittänyt oikeastaan täyttämään sitä laukkuu. Kaikki lenteli siellä ja bla bla bla. Plus se rupesi olemaan sellainen, että se oli eessä esim. Polvisatulalajo, niin oli todella vaikeaa, jos se oli tossa kautta airfroadaaminen muutenkin ehkä. Jotenka mulla on nykyään tällainen pienempi IK-host. Hommattu näitä on varikolla esim. Kaiken näköisissä eri väreissä aika samanlaisia. Ollut hyvä. Täytyy sanoa, että pian tiivis laatikko syö aika hyvin tavaraa sisäänsä. Täällä mulla on aina melkeinpä mukana seuraavat kamat. Nippusiteitä. Puukko. Naminamin omat työkalut. Takavinssin kaukosäädin, sivuleikkurit, Letterman tai joku sen sorttinen, varakoukku, siinä on vähän isompi räikän, tää on oikeastaan renkaitten pulttei varten, että varten on myös isompi räikkä, klemmariavain, yksi tärkeä ensiapulaukku. Tosi tärkeä olla matkas. Jotain GoPro-kiinnikkeet, siellä on jopa, sit siellä on 8 mm ja 10 mm ja mitä sieltä löytyy? 10. Ilman, jos niitä ei ikinä löyä muualta, kun on kaikki tuolla. 13 ja 13. Ilman, jos niitäkään ei löyä ikinä kuin tuolta. Nähtävästi ruui meisselikiisiä, on sakkelia, kiinikettä ja kato, 1.13 lenkki vielä lisää, siellä on jotain sulakkeita ja sitten tällainen pien työkalu salkku, mikä on todella hyvä, siellä on monta lenkkiä ja pelastaa paljolta.
unohtamatta sähköteippiäkin. Ne on mahtunut tosi hyvin tuohon pikkulaukkuun ja toisaalta se on hyvä, kun se saa tiiviis, niin ne ei pompi ja lentele sieltä, ne on selkeästi järjestyksessä eikä kolise ja rytky. Mut vähän on himottanut sellainen, että voisi toisaalta olla isompi takalaukku. Nykyään aika paljon nähnyt niitä etulaukkuja takalaukkuja, niin sellainen voisi olla toimiva sydämi. Saisi vähän noita kuvauskamoikia mukaan ilman reppua, niin se vähän himottaisi. Mut sitten meikäläiseen menisi esimerkiksi sammutin ja vesipullon paikat jonnekin tonne eteen. Jotenkin pitäisi taas tehdä jotain uusiksi. No siitä kun päästi alkuun, että pitää yleensä kannan mukaan, niin katsotaan samaa syssyä, mitä löytyy täältä. Tänä minun alkuperäisessä omassa alkussa, niin mulla on siellä yleensä aina varaliina, lisää varaliinoja ja vielä lisää varaliinoja. Sitten löytyy varanaru. Taitaa olla melkein toiset 15, no ainakin 10 metriä. Siinä on sakkeli ja koukku paikoilla, eli voi käyttää vinssinaruna tai lisävinssinaruna. Pelastaa muuten paljon, jos on matkaa esim. Jossain suobaanalla seuraavaa puuhun. Itsiät löytyy myös retkikirves. Pimeydessä on vielä kenttälapio. Semmosia. Sitten jos jatkettais, niin no sit vois seuraavaksi oikeastaan hyppää. Siellä näkyi se vinssin kaukosäädin, eli takavinssi löytyy. Takavinssi on ihan peruskarvalakki. Kiinan vinssi. Oisko tonninen vaan. Eli tehokin aika huono. Tää on toinen jo menos. Kannattaa tiivistää, niin toimii. Ensimmäinen sai kosteutta ja ei niinkään toimi. Se on kiinnitetty Iron Balticin takavinssi runkoon. Sellaisella ollaan menty. Se on ihan hyvä varuste, varsinkin jos yksinään möngit, niin katumusvinssiä saattaa tarvita. Se on pari kertaa pelastanut meikäläisen pälkähästä. Ja pari kertaa, kun se olisi tarvinnut, niin silloin oli se risa siellä. Se on ihan loistava kampe kyllä olla olemassa. Sitten jos mietitään jotain muita lisävarusteita. No, mulla on Canamin noin sormisuojat, tuulisuojat. En tiedä, onko niinkään tuulisuoja enempi. Suojaa käsi kolohuilta. Mulla oli alkuja itse asiassa oli ensimmäisiä, mitä varusteet hommasin, niin käytettynä ostin, oliko se XTP vai XP, minkä lieneekään mallin sen käsisuojan, mut nyt mulla on korotuspalikat paikoillaan, niin se XP ei enää toimi kiinnikkenään, eli se meni sillä niin kuin kokonaan tosta tangon yli se XP:n käsisuoja. Kahden tuuman korotus kirkkee tangos, paitsi että ei voi maksimi ottaa ulos, koska jarruletku jää aivan liian lyhyen. Tuot kopan alta, tuot jostain se löytyy, siellä on se jakopalikka, missä on kaikki jarruletkut kiinni, sen jos ottaisi siinä pulttauksesta, missä se on pultattuna, niin irti, niin ilmeisesti se ei joustaisi siellä sen verran, että saisi maksimit tossa ulos, mut en tiedä, onko se sit hyvä, jos se vapaana pääsee tuolla heilumaan. Täytyisi ehkä sitäkin vielä miettiä. Ratkaisu ongelman, eli en ole ihan maksimi ottanut pois, mutta toisaalta sitten saa vähän siirrettyä tonne eteenpäin tankoon, niin se osuu jotenkin paremmin kohilleen kautta, kun se vähän korottu, niin ainakin itselle on ollut paljon parempi asento. Ja sitten siirsin tangollani jarrukahvaa tollaisen sentin puolitoista, niin rupes tulee piuhoille ja letkuille tarpeeksi tilaa, niin toiminut toi korotuskin. Tuo variaattorissa, siellä on kaikki ollut tähän asti ihan vakio hilpe, että nyt vaan sanoo, että sinällään muuttuu, että kun se korjattiin, niin siellä on metallinen heliksi sen muovisen tilalla, mutta siis vieläkin vakio jousi, vakio kaikki. Kun himottais 30-set renkaat kyllä, niin sittenhän sitäkin joutuisi virittää. Mulla on
laitettu Performance Spicer Cupin softat koneeseen. Perussettinä parempaa lämmönhallintaa, enempi vääntöä, parempi jotenkin koko kierrosalueen hallinta tuli silloin, kun ensimmäisen hommasin. Ja sen jälkeen luonnollisesti tuli se tehonnosto 570-60. Se oli muuten aika maaginen se ero, mitä se teki. 5 minutes later. 2 hours later. Sitten tietysti sieltä saa vähän Serkapin keijupölyä ehkä siihen hevosvoimiin päälle. Ja tietysti nopeusrajoittimen sain pois ja saan myös takaisin ihan itse tuolla värkillä. Tällä MyGeniusella laitettua. Eli siellä on 2 eri softaa mulla, missä on rajoitin, missä ei ole rajoitin, niin piupaupox tuolla ja saa rajoittamattoman ja rajoitetun. No sitten jos on jotain pikku tuning lisävarustetta. RJVC vaihdekepin nuppi. Mutta täytyy sanoa, että toi kun on vähän korkeampi kuin se vakio, niin se on paljon käteen sattuvampi, niin en tiedä, jotenkin mukavampi käyttää vaihteetkin. Muutenhan niin kaiken näköistä teippiä on laitettu, kaikki on vähän niin kuin melkein homemade ja näin poispäin. Neuskin tarrapajat on hienot mustat Outlander-tekstit tullut jo. Tuning. No, sit yksi mitä saatetaan jopa tällä videolla ehkä suorittaa, mut lisävaloja, mulla on ollut 3 valoa takan, ihan perus halpis malleja. Tää on oikeastaan ainoa lisävalo, mikä mulla on loppujen lopuksi hajonnut. Eli siellä ei pari pikseliä, tää oli puuilla joku halpa. Se pitää nakkaa pois, laittaa vähän joku parempi tilalle ja eessähän mulla ei ole enää ole tällä hetkellä paikallaan yhtään mitään lisävaloa, mutta siihenkin pitäisi kyllä talveksi vähän jotain laittaa, koska ei se pimiässä kivaa ole, kun ei näe mitään. Tekin luulin, että valot oli kyrpähtä, mutta saattoi olla kytkentä peräsi. Tää on etulisä pitkänä ollut. Hyvinhän se palaa. Siellä on todennäköisesti jossain ollut joku liitin vähän huonosti kiinni, tai sitten DT-liittimis niin on jotenkin pinnikarkannut sillä, että se ei ole ottanut kontaktiin, niin oli häiriö noissa etuvaloissa, niin otin silloin pois. Mut nähtävästi ei ne ole ihan ainakaan kilahtaneet, niin voi palla, että pitäisi suunnitella takaisin ne tohon johonkin laittaa. Mut sellaisia tavaroita mulla on yleensä mukaan, kun on mönkimässä. Sellaisia lisävarusteet mulla on känkkäränkäs tällä hetkellä. Ja voisin sanoa, että yksi mikä uupuu, täytyy katsoa, saisiko sellainen tässä vaikka itse jotenkin rakenneltuun, niin snorkkelit. Mut kiitos, jos jaksoit katsoa tämänkin videon. Paina peukkuu videolle, tilaa kanava. Jätä kommenttia, mitä varusteet itse kannat mönkiäs matkas kun oot ajelemas, tai mitä lisävarusteet sun mönkiäs on.